Kävin Ikeassa treffeillä. Anyway, mun aamu lähti käyntiin tietysti taas White Monsterilla, jonka jälkeen aloitin mun työpäivän. Tein hetken töitä tässä aamulla, jonka jälkeen kävin vetämässä lyhyen tunnin lenkin, tällä kertaa ulkona, koska viime videossa tuli kommentti, että miksi ihmeessä mä juoksen ulkona, jos on hieno keli. Lenkin jälkeen vedin nopean aamupalan ja valmistaudun Ikea-treffeille. Ikea-treffeistä on olemassa erillinen video, eli jos et ole nähnyt sitä, niin käy ihmeessä katsomassa se. Ikeasta tuli ostettu aika paljon tavaraa, tuli myös vedetty tietysti perus köttbullar,it, jotka on pakko kuulemma ottaa, kun käy Ikeassa. Sain kalustettu vähän kämppää ja sitten ainakin parveketta. Tästä parvekesta tuli paljon hienompi kuin mikä se aikaisemmin oli. Tuon shoppailun jälkeen oli pakko saada vähän pepsiä, tuli kauhean jano, kun oltiin liikkeessä aika kauan. Tuossa on vähän ost-est, jonka jälkeen tuli sitten tehty ihan peruspäivällinen. Päivällisen jälkeen otin vielä yhden nokon ja lähdin takaisin tekemään töitä. Tällainen se yrittäjän lauantai välillä on. Ja töiden jälkeen menin sitten suoraan nukkumaan.